Lempäälä on aktiivinen 24 000 asukkaan kunta. Lempäälätalo on uusi kunnallisten palvelujen rakennuskokonaisuus. Täältä löytyy muun muassa kirjasto, hyvinvointikioskia, perhetupaa, ravintolapalveluita, hierojaa ja fysioterapiaa. Lempäälätalossa haasteena oli löytää yhtenäiset kulunhallintaratkaisut tämän monipuolisen palvelutarjonnan kannalta. Meillä on täällä Lempäälätalossa paljon yhteiskäyttötiloja, niissä liikkuu paljon ihmisiä. Ja meidän tavoitteena on tarjota kaikki nämä palvelut yhden oven takaa. Haemme ratkaisua modernin rakennuksen turvallisuustarpeisiin yhdessä Aploin ja Lukkoluketin kanssa. Kulunhallinnan ratkaisuksi valikoitui Aploi OS, joka tarjosi meidän tarpeisiin sopivan ratkaisun turvallisuuden kokonaishallintaan. Mietimme lukitus- ja kulunvalvontaratkaisua kokonaisturvallisuuden ja helppokäyttöisyyden kannalta. Protec 2Click-järjestelmä on asiakkaalle loistava ratkaisu siinä, että saadaan avainten määrä mahdollisimman pieneksi ja niiden turvallisuustaso pystytään koko ajan pitämään korkealla. Aperio tuo joustavuutta kulunvalvottujen sisäovien sujuvaan yhteiskäyttöön. Aploi OS-järjestelmän avoimet rajapinnat mahdollistavat myös esimerkiksi merkantustilaparausjärjestelmän integroimisen. Selainpohjaisen käyttöliittymän avulla voimme hallita niin avaimia, lukkoja, kulkemista, tilavarauksia kuin turvallisuuden eri järjestelmiä. Myös mobiilitunnisteet ovat meillä tällä hetkellä testikäytössä. Yhteistyö Aploin ja Lukkoluketin kanssa on ollut tosi tuloksellista. Aploi OS on myös laajennettavissa tulevaisuuden sovelluksiin, esimerkiksi laajemmin liikuntatilojen tehokäyttöön.